Tipo The Sex Machine esittää erittäin herkkään kappaleen, joka perustuu varmasti aivan taatusti tosi tapahtumiin. Hyvä kone! Oli mies ja nainen makuuhuoneessa. Mies halusi vähän kokeilla uusia juttuja. Mies kysyi naiselta, saanko mä panna sua korvaa? Nainen vähän tuumaili, että ei näin kai mä siitä tuu vaan kuuroks. No jumalauta, mies siihen sanoi, että no entä sä viimeks kertoo? Mykäks vaikka panin sua suuhun? Sillä lailla.